Mä haluaisin kehua tätä Tenhusen Katia Iisalmen Lyseosta, joka oli mun liikunnan opettaja. Hän toimi myös aika pitkään meidän voimistelujoukkueen koreografina, mutta lukioaikana me oltiin sitten paljon tekemisissä niin kuin moninkin paikoin. Ja Kati on hirmu hauska ja karismaattinen opettaja ja myös tämmöinen ohjaaja. Tavallaan, koska Katilla oli niin hyvä semmoinen tyylitaju, että hän osasi aina niin kuin löytää sekä opettajana että koreografina kaikki sellaiset oikeat tyylit ja tavat, että miten, minkäkin tasoinen ja minkäkinlainen ryhmä saada näyttämään hyvältä ja saada innostumaan asioista. Että liikunnan opettajana tietysti aiheet oli erilaisia, mistä me oppilaat innostuttiin. Ja sitten koreografina hän opetti tavallaan sitä, just sitä sellaista tyylitajua. No, hän antoi hirveän paljon tämmöisiä niin kuin vapauksia ja myös vastuuta oikeassa suhteessa. Ja sitten kun hänellä oli tavallaan niin koreografiana opettajana tämmöinen pettämätön tyylitaju, eli hän pystyi näkemään, että minkälaiset sisällöt kiinnostaa mitä ketäkin oppilaita. Ja tavallaan koreografina oli taas se puoli, että hän ei ikinä halunnut pitkästyttää yleisöä. Ja mä oon hirveän paljon saanut siitä eväitä niin kuin kirjoittamiseen. Eli miten luodaan joku oma idea, miten se saadaan kantavaan ja miten paljon se visioon pitää niin kuin uskoa. Ja myöskään kirjoittamisessa nyt ei lähtökohtana ole hirveästi se, että lukioita pitkästytettäisiin. Tietysti tuommoisessa lukioikäisenäkin vielä tytöt voi olla vähän semmoisia, että sitä omaa kroppaa miettii, että minkälainen se on, onko tämä hyvä ja muuta. Niin Kati opetti semmoista, että itselleen voi nauraa ja niin kuin, suhde siihen omaa kroppaa ei ole niin vakava. Niin